viikon pari pitkästä aikaa. Nyt ollaan kuulkaa kyyhkyjahtiin just tultiin. Nyt alkoi meinaan pörräämään aika kivasti ja lintuu tässä. Laitetaanpa sitä kamera päähän. Mitä varten tää jo tallenskin jotain. No, ei se mitään. Mutta aika hyvin jo. Just että saavuttiin tähän velimatin kanssa mestoille. Niin alkoi kuulkaa kyyhkyy lentelee aika kivasti ja sieltä jo tuot kauempaa jostain. Niin ekat laukauksetkin kuuluu. Mut joo, tää vuosi, mä kerron tässä nopeasti. Tää vuosi vähän meni perseilleen niin sanotusti toi aloituspäivä, että missä ollaan oltu monet vuodet aloituspäivää viettämässä. Kyyhkyjahin aloituspäivää siis, niin. Sitten tossa 8. päivä tuli tieto. Velitsu, tulis tänne. Siinä paikka. 8. päivä tuli tossa tieto, että kaverilla on vähän vakavampia terveysjuttuja tuli, niin myö päästy sinne mestoille sitten sit kyyhkyn aloituspäivää viettämään, että missä ollaan tosiaan monet vuodet käyty ja siellä ollaan niitä ruokittu ja ynnä muuta, niin se homma meni persuksilleen. Ja sit oikeastaan sekin päivä, niin siinä vähän latistui muutenkin tunnelma. Mutta joka tapauksessa niin velimatin kanssa käytiin aloitus ottamassa sitten näin oman seuran metästysmailla. Mutta se oli sitten vähän sellaista, että mistä löydettiin paikka ja ihan joka paikkaa ei viittinyt mennä missä on autoja, että ei nyt häiritse, jos joku on vaikka syöttänyt jossain kyyhkyyn, niin mennä sinne sitten ronkkimaan sitten niiden juttu, mut paikka löydettiin sieltä ja siellä vähän jotain pieniä tapahtumia jollekin, niin menkää työ katsomaan tässä vaiheessa heti se aloituspäivä ja sitten kun olette sen kattonut, niin pompataan tähän päivään ja nythän ollaankin jo lähellä sorsastusaloitusta, että seuraava video varmaan tuleekin sit siitä hommasta, mutta mennään nyt askel kerrallaan ja otetaan täältä kyyhkyhommaa, mut käykää työ kattoo sen ja sitten tullaan tänne ja katsotaan mitä meillä tänä aamuun käy. Löydettiin paikka, missä ei ole muita metästäjiä. No suunnilleen 500 metrin päästä tuolta suuntaan, niin sieltä kuuluu laukaus kylläkin, mutta näissä huudeilla tässä ei ole ainakaan autoa parkissa missään. Tähän me nyt sit jäädään ihmettelemään ja kattelemaan. Juotais kahvitkin jos olis, mutta kun ei ole niitäkään nyt matkassa. Nyt lähtee ihan niinku soitellen sotaa kuulkaa tässä hommassa. Tuossa nuo pikkasen kävin tuossa pyörähtämässä kattelemassa, niin muutamia sepeleitä tuossa justiinsa lenteli. Mut tällaista. Lähtää katsomaan. No mitä velho? Otetaan piikkatelemaan tuonne vähän päin. No, välimahti mennään. Kattokaa. Sitten tuli heti 2 sepeliä, jos tullut suoraan vastapalloon. Vanhaa se on tietysti mammutakkuna kamera toisessa kädessä ja pyssy hartiolla. No, ei se mitään. Katsotaan jos nyt kohta tulisi tähän lisää. Veli-Matti, onko kiva? Onko kivaa taas kun kaus alkoi? Niin. Siellä näkyy vähän vettä. Hyvä, että et mennä uimaan. Oletko tässä ihmettelemään? Käsistä. Siinä on.
joo, yllättävän hyvinhän täällä kyykky. Oho, 245. Tulee suoraan tuolta meidän eestä. Lentääpä niin korkeaa, että ei kehtaa edes kokeilla. Onko sen verran korkealla? Ei aleta ampuilemaan hellasia. Mut joo, kyllä täältä. Siitä on jonkun aikaa, kun on viimeksi näin huudeilla ollut kyykkyjahisetta. Mut kyllähän täällä näköjään lentelee. Siellä joku porukka on saanut muutamia tiputuksiakin tuolla. No, siellä on iso puusto on tuolla pellon reunalla. Niin sinnehän nuo kyykkyt ilmeisesti yrittää vähän mennä suojaan ja laskeutua sinne, niin sitten saa sieltä täräytettyä sit alas niitä. Mut tässä meidän huudeella niin nyt on mennyt kyllä. Hei, Peltsu, hei! Missä korva? Tule tänne. Sinne. Joo, ei syli. Veli-Matilla vähän intoa. Käyppä nyt iskuus. Istuppa siihen ja odottaa. Niin tosiaan sieltä saanut niitä muutamia joku tiputettua. Tässä meidän kohdalla niin tosiaan aika korkealla ne lentelee. Ja miksi ne tässä matalalla lenteliskään? No, jos sieltä nyt joku sattuu erehtymään, niin sitten saadaan kokeiltua edes. Voihan se olla, että ohi menee. Tuu tyyli. Hyvänen aika, Veli-Matti. Mehän saatiin ammuttua kyykky. Tuli vaan niin nopea tilanne, että ei saatu tuota GoProta päälle. Etkä sielläkään huomannut vissiin koko tilannetta. No, ei se mitään. Veli-Matti, sivu. Itse. Ei Veli-Matti nähnyt koko kanssa tirppaa. No nythän sillä on vähän puuhaa tossa noin, kun se hetti ja ihmetteli. Nyt taas löytää. Joo. Hyvä. Ota tänne. Hyvä. Veli-Matti. Hyvä. Irti. Ei. Hieno. Kiitos. Hyvä. Taas kuule vähän lisää pateen piippuun. Siihen jo tuhlattiin kaksi tuohokkaveria. No siinä se on niin. Hyvä. Anna olla siinä se. No, otellaan lisää jos tulee. Mut olipa hyvä juttu. Mä olin kyllä ihan aivan varma, että tänään jäädään kyllä ilman saalista. Mutta eipä jäädykään. Hyvä. No siellä kyllä nyt tiedä. Onks kiva? Oliko kiva juttu nyt? Oliko kiva juttu? No, onahan se. Hienosti siellä toimit. Hyvin löysit se, vaikka et nähnyt koko tirppaa. Oot vähän yhtä kysymysmerkkiä, että mitä se isäntä oikein ampuu. No niin, eipä se istu. Joo, niin on hyvä. Jes. Tässä pitäisi olla vähän suojaverkkoakin meillä, mutta eihän meillä ole sitäkään mukaan, eikä meillä ole kyllä mitään juomistakaan mukaan. Onneksi on kauppa tossa lähellä. Mutta kyllähän se on sellainen juttu, että ei tarvitse kauaa meidän kökkiä, kun alkaa tää aamulento ole ohitte, niin katellaan sitten tuo iltahomma, että mitä tehdään. Eihän sitä aina tiedä, jos kaupan kautta menee vaikka muutaman pillimehun, niin ei sitä illalla sit voi taas mikään. Sitten tullaan huomenna aamulla. Ei sen kumman. Saatiin. No! Pitää vähän haapakuksi. Katsotaan löytyy. Haavakuksi vähän jää, katsotaan miten käy.
löyssä, hyvä. Hyvä veli Matti. Mahtavaa. Aika hyvällä prosentilla saadaan nyt kuvattua tuolla GoProlla näitä tiputuksia. Joo. Sellainen oli meidän aloituspäivä veli-Matin kanssa joo. 3 kyyhkyä siitä saatiin ammuttua. Ihan jeppistä jee. Ajattelin, että emme saada yhtään ainutta tirppaa, kun ei ollut niin sanottua pelimaistoa, mutta niin. Ihan hyvä näin. Sai Veltsukin muutamat nouvat tosiaan sinne. Hyvä on. Hei, tules tänne näin sieltä. Tules tänne näin nytte. Hei, missä korvat? Tänne. Nyt, rauhoitu. Mutta tää aamu näyttää aika huonolle meille perkulla, että kyllä on tosiaan noin kyyhkyt, niin niillä on nyt ihan selvät lentoreitit ja ne on keskellä tuolla peltoa ja sitten ne paukkaa tonne johonkin kauas. Siellä on ilmeisesti hyvät ruokailupaikat sitten niillä. Mutta vähän aikaa vielä tässä katsellaan, jos meille tuuri kävisi, että tähänkin vielä muutama lentäisi ja sitten vielä osuttaisi niihin. Mutta jatketaan päivystämistä. Ei saatana kun on. No ei vaan osunut, kuulkaa. No jos on paska-ampuja, niin on. Ei tarvitse alkaa mököttää. Saatiin tosta kyyhky tiputettua. Ootas veli-Matti vähän aikaa, kohta saat käydä etsissä. Perkulle nyt ollaan kyllä sellaisessa paikkaa, että ei oikein mennä keritä laittaa kameraa päälle. Sitten jos sitä jatkuvasti pitää päällä, niin akku menee. Mutta. Etsi. Johkuu tonnessa tippuu. Katsotaan jos Veltsu löytäisi. No, löyskäs. No niin, hyvä Veltsu. Päätän. Hyvä. Irti. Hyvä. Kiitos. No joo, kuulkaa, se olisi nyt tää reissu nyt taputeltu. Mutta eihän siinä, jos tykkäsit teidän videosta, niin paina peukkuu ylöspäin ja laitahan kommenttikenttää, että mitenkä teille kävi aloituspäivään. Että sehän on vissiin aika monin paikoin ollut aika sateista ja myrskyistä päivää on silloin se aloituspäivä. Että, no, täällä ei voi kyllä sen säänpiikkiä laittaa, että täällä kyllä oli ihan hyvä keli kyllä silloin aloituspäivänä, mutta muualla taas tosiaan ollaan aikamoista myrskyä ja näin päin pois. Laita kommenttikenttää, mitenkä kävi ja tuliko saalista ynnä muuta. Mutta joo, me lähdetään nyt tuossa mökille päin suunnistelemaan tässä näin ja laitetaan sauna lämpöiseksi tuossa aamusaunat ja ei tiedä vaikka vielä illan lähtäisi tonne pellon reunaan, mutta ei kyllä saman pellon reunaan, mutta jos mentäisi joku muualle nyt. Mutta eiköhän video tuu sitten taas jossain vaiheessa. Ja nyt kun tää video julkaistaan, niin voi jopa olla, että on jo uusi videokin silloin jo työn alla. Mutta ei siinä, palataan seuraavalla videolla. Se on maksu.